videolla luodaan tallennettu haku. Ensin haetaan koko tietokannasta ja sitten me tallennamme sen, jotta pääsemme myöhemmin tarkastelemaan ajankohtaista tietoa asettamille hakuehdoilla. Tallennettu haku kannattaa luoda kahdesta syystä. Se säästää aikaa ja sillä voidaan hakea koko tietokannasta, kun suodatin vastaavasti hakee vain kuukauden taaksepäin. Ensiksi voidaan valita alue, miltä haetaan. Sitten valitaan rakennustyyppi. Painan käytä. Sen jälkeen valitaan rakennuslaji. Tässä vaiheessa näemme ajankohtaista määrää hankkeesta näillä kriteereillä. Pystymme tarkentamaan hakua vielä valitsemalla roolin mukaan. Esimerkiksi haluamme, että siellä on suunnittelijavaiheen toimija kiinnitetty, mutta ei vielä urakoitsijaa. Painamme käytä. Näemme listauksen hankkeesta, missä on kiinnitettynä suunnittelijavaiheen toimija, mutta ei vielä urakoitsijaa. Tätä pystymme edelleen jalostamaan esimerkiksi rakentamisen aloittamisen ajankohdan mukaan. Rakentamisen aloitus laitetaan ne kuukautta eteenpäin ja siihen esimerkiksi 6. Nyt se näyttää 106 hanketta, joissa rakentaminen alkaa aikaisintaan toukokuussa. Sen jälkeen tallennamme haun, koska haluamme palata tähän samaan hakuun myöhemminkin uudestaan. Mikäli haluamme ilmoituksen uusista hankkeista, mitkä hakuun tarttuvat, saamme niistä ilmoituksen joko viikoittain haluamamme päivänä ja aikana tai päivittäin. Painetaan tallenna ja nyt haku on tallennettu. Tallennetut haut löytyvät listasta täältä ja näiden välillä voi suoraan valita, mitä tallennettua hakua halutaan tarkastella. Myös lähtökohdasta, kun painamme oletussuodatin, pääsemme suoraan automaattisesti haun tuloksiinkin. Pystyn tulla myöhemmin tarkastelemaan uudestaan, mitä tuloksia haku siinä kohdassa antaa. Kyseessä on siis reaaliaikainen tieto.